Morjesta, sormusmunattuiden videon parissa. Tämän videon aihe on helmikuun lempibiisit osa 2. Kuten mä sanoin siinä ykkösosassa, että mä teen tämän videon kahdessa osassa, koska muuten tulisi ihan liian pitkä video, mitä kukaan ei jaksa katsoa. Niin mä jaan nyt kahteen osaan, niin ehkä joku jaksaa katsoakin jopa. Niin joo, konsepti on yksinkertainen. Mä kerron vaan helmikuussa tulleita kautta, no ei nää kyllä kaikki tule helmikuussa, mutta helmikuun aikana niin kuin paljon kuunnelleita biisejä, mitä mä haluan sitten kertoa teille, ja näin. Mennään tästä suoraan videon pariin. Ensimmäisenä on tämmönen kuin Smoke Purp, mikä on ollut melkein joka videossa, näissä lempibiisivideossa, niin on sen biisi Big Bucks, ja se on tullut jo kyllä pari kuukautta sitten, mutta no, mä halusin laittaa sen tähän videoon, koska se on tosi kova biisi, ja mä tykkään siinä biisissä, on semmoset kovat hi-hatit, eli siis semmoset no mä en osaa selittää oikein, mä en osaa näyttää sulla ja näin, niin siinä biisissä on kovat hi-hatit biitissä, tykkään siitä, joka on aika yleistä trappibiiteillä, että siellä on paljon hi-hatteja, ja ne menee koko ajan sillain kuulette kyllä kohta, mitä mä tarkoitan. Ja Ronnie J on tehnyt tämän biitin tähän, joo, siinä on myös sitä rätisevää bassoa, mikä on siistiä, mun mielestä hyvä juttu, ja joo, siinä on tullut musiikkivideokin muutama päivä sitten. Ja se on itse asiassa aika hyvä musiikkivideokin. Mä ajattelin, että mä tein siihen reagointivideon, mutta en mä sitten tehnyt, kun mä en oikein jaksa näin niitä reagointivideoita hirveästi tehdä. Biisi on aika lyhyt, kestää minuutti 43, joo, ja näin. Tässä pieni preview siitä biisistä. Oh my god, Ronnie! I count big bucks, keep a thing tough, we could get up, nigga, we could get up. Yeah, chopper leave a nigga doing sit-ups. That's your hoe out for that bitch, she brought her sister. Gucci gang, Gucci gang, we just hit a stain. And I came with two pistols like I'm Max Payne. Six O's in my bank, I can't think the same. Seuraavana on tämmönen kuin Melo ja sen biisi Sä murskaat mun koko kallon. Ja siis Melo on tämmönen suomalainen räppäri. Ja tämän biitin on tehnyt tähän biisiin Kuiva H. Tää on tämmöstä haippikamaa, tietysti, että tää menee niinku kovalla vauhilla. Tässä on niinku just keikalla mennään sillä tällä kyllä tietty mitä meinaa. Vaikka tässä on aika vähän surullista sanaa ja näin, mutta siis se on kuitenkin, biisi menee kovaa ja siinä on semmoinen bängäävä biitti. Menee hyvää vauhilla. Kuiva H on tehnyt hyvää työtä, kiitos. Mä tein itse asiassa Melolle semmoisen Pokemon-kortin. Jos te seuraatte mua IGs tai Snapis, niin saatte tietää, tai te tietää tästä, että mä tein tämmöisiä Pokemon-kortteja. Kaikille, mä oon tehnyt aika monille räppäreille, niin mä tein tästä Melosta semmoisen kortin. Ja se laittoi sen Instagraminkin sen, joka on musta aika siistiä, koska mä oon kuunnella kuitenkin tätä aika pitkää ja näin, niin sit mun mielestä siisti homma. Ja tää biisi on Spotifyssa ja SoundCloudissa, käykää supporttaa Spotifyssa, niin saa vähän rahaa Melo. Ja joo, previewtä tähän biisiin. Shoutin mä sanoin sen jo, sä murskat mun koko kallo, krakkaa mun luuranko, ajattakö huudanko, en pyörätä kynältäkään, sisältä kuollu mut et vees nää, haudata syvemmällä, tunnen ne kuollu ei kynältäkään, ei kynältäkään, ei kynältäkään. Ei kynältäkään, ei kynältäkään, ei kynältäkään, sisältä kuollu mut et näes nää. Sun huulettu Prada, sun kroppa on Balenciaga, sun tuntettu vuoristorata, mut haluvaa sun nää mun vastuut on nara, ei, nää vastuut on nara, ei. Melo on nuori ja nälkäinen, harkittu liikettä, koska on hätäinen, ei. Sekoitat silti mun paka, mun demon nyt tekee musta äkäsen. Seuraava biisi on XX, tai itse asiassa tää on niinku, joo, kans Smoke Purpia muuten, ja XXX teen tosiaan niin collab. Siis mitä mä oikein sekoilin? Tää on niinku siis Smoke Purpin biisi, missä on XXX teen tosiaan fiittaamassa. Tää biisi on kyllä vuodelta varmaan 2015, mut mä oon alkanut kuuntelemaan tätä uudestaan sillä enemmän. Mä oon joo tiennyt tän biisi on varmaan puolitoista vuotta, mutta mä oon alkanut tätä kuuntelemaan nyt viime aikoina taas. Mä ajattelin, että mä otan tähän videoon. Tää on hyvä biisi, ja siis tän biisin nimi on Live of a Lick, ja siis tässä biisissä on, tai biitissä siis on tää Young Trail, ja se biisikin alkaa sillä, tulee se juttu, että play this record as frequently as possible. Elikkä kuunta tätä biisiä niin kovaa kuin voi, niin sitten tässä on kovat semmoset bassolinjat, jos sitä kuuntelee täysillä, niin korvathan räjähtää, no ei nyt oikeesti, mutta siis ottaa vähän korviin, siinä on tosi kovat bassolinjat, kun kuulette tästä biisistä, jos te kuuntelette sen. Aika monet X-fanit on ollut sillä, että me halutaan vanha X takaisin, niin se syy, mitä se on vastannut siihen syyksi, oli se, että se räppäsi silloin, kun se teki sitä vanhaa kamaa, niin se oli silloin sydän suru, tai se oli niin kuin sydän oli murtunut, niin se siksi oli niin vihana ja tällainen. Se ei nykyään saa näistä, kun se on nyt tällä hetkellä sydän suruissa, niin tässä on sitä vanhaa X, mistä mä tykkään, että se huutaa, se on vihanen kaveri, ja näin.
Mutta joo, tästä näin lähtee toi preview. Play this record as frequently as possible. Bitch, I'ma live off Lee. Bitch, I'ma live off Lee. I got no wife, no tree. Bitch, I'ma live off Lee. Bitch, I'ma live off Lee. Bitch, I'ma live all these licks. Bitch, I'ma live all these licks. Just swim my brain. Watch me throw this dick your face. Hold up, black chill on my face. Bitch, your blood I wanna taste. Aika hauska juttu, mä en oikein tiedä, taisiko kukaan tai kun tosta tulee toi kohta Watch me throw this dick in your face, kun mä laitan tän videon näin. Niin tuo teksti tulee vähän niinku naamaa, mä oon aika ylpeä mun editointitaidosta, aika sick. Seuraava biisi, mä itseasiassa vähän kumoon ton, mitä mä äsken sanoin, että XXXTentacion, niin toi huutokama on mun lempparia, kun tota mä nyt sanon tän biisin, mut siis XXXTentacion julkaisi noin pari viikkoa sitten tämän biisin nimeltä Hope, ja se on seuraava siis tässä listalla. Ja se on just tämmönen tosi herkä biisi, missä se menee just sillä lailla, no te kyllä kohta kuulette, kun mä laitan tämän soimaan, mä en osaa yhtään näyttää, koska mä en osaa laulaa sillä lailla. Ihme, että mä kyllä tykkään tästä biisistä, koska mä tykkään just tämmöisestä huutomeiningistä, ja tota, tää on tosi herkkä biisi silleen. Ja tää biisi on siis omistettu tota, sille Floridassa tapahtuneelle kouluaamunnalle, mikä oli muutama viikko sitten, niin sen omaisille, tai niinku, niin, ja tota... Se tässä introssakin sanoo, rest in peace to all the kids that lost their lives in the Parkland shooting, this song is dedicated to you. Joo, ja siis XXXTentacion asuu tällä alueella, tuolla Brovardin piiri kunnassa, missä tää on tapahtunut tää ammunta, tietenkin se oli sitten ottanut siihen kantaa, ja tehnyt itseasiassa biisinkin. Joo, tässä pieni näyttö siitä. Rest in peace to all the kids that lost their lives in the Parkland shooting. The song is dedicated to you. Vielä muutama, no kolme ainakin, niin tota, seuraavana on YBN Nahmir, niin hänen biisi Bounce Out With That, sekin on julkaistu jo varmaan pari kuukautta sitten jo, tää on tota, Hood Zone biitissä, tää kestää minuutti 37 sekkaa tää biisi, ja YBN Nahmir on räjähtänyt nyt viime aikoina sikana, koska kun se ei oo semmonen perus mumisia räppäri, vaan sehän oikeesti niinku spittaa, se ei enää tee sillä vaan se niinku vetää just sillä kyllä te tiedätte mitä mä meinaan, kun mä näytän pienen pätkän siitä videosta ja biisistä, niin tota, joo, oikeesti sikova. Sit kun siinä tulee ne kolme kohtaa siinä biitissä, niin... Niin se laittaa oikeesti tanssittamaan. Tässä pieni näyttö siitä biisistä. Seuraavana on tämmönen kuin Comet Hasine, niinku Comet Hasine, ja tota hänen biisi Bands, ja tota siis tää on tämmönen ihan perus SoundCloud-biisi, niin kuin mitä oikeastaan joka tyyppi tekee tällä hetkellä. Mut mä en tiedä, miksi tää on niin hyvä. Ehkä kun se on sanonut niin paljon hypeä viime aikoina tää kaveri. Ja tota, joo. Tässä on biitissä tämmönen kuin Foreign Heat. Tästä biisistä on itseasiassa tulossa remixkin Risty Kidin kanssa. Ja tota, joo. Tästä biisistä nyt näyttö, tai tää preview, tässä näin. Ooh, bands, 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 that's a check, talking. Take all your pants, pants, pants. Bitch, ain't no time for talking. Want me do my dance, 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 dance. Pants in my pocket. Come and get your mans, mans, mans. Fire up my rocket. Ay, pull out with a chopper, let it eat. Hey. Pikabiisi on Risty Kidia taas. Risty Kid on paljon mun listoja, koska Risty Kid on oikeesti GOAT. Ois kiva nähdä se joskus livenä. Se on oikeesti yks mun lempiartisteista tällä hetkellä. Jo ollut pidemmän aikaakin. Niin sen biisi Blog Walk, joka on itse asiassa tullut pari viikkoa sitten. Siihen tuli itse asiassa musiikkivideokin eilen, semmonen Breaking Bad -vibanen video. Ja tota, itse asiassa mä en tiedä kuka tämän biitin on produussannut, mä en oo kattonut sitä, oho, no, pistetään se tekstinä tohon, kuka tämän on produussannut. Ja tota, Ristikin julkaisee biisää joka viikko melkein oman biisin tai fiitin muodossa, ja sillä tulee levykin 30. päivä maaliskuuta. Pieni snippet seuraavaan SoundCloud-uutisvideoon. Ja tota joo, tästä tuli sit jonkunlainen hitti. Tässä pieni näyttö vielä tost biisistä. Ei. Ei, blow up. Blow. I don't even understand how to fuck my
my plug talk. Pick him up in the space cool, I don't let my plug walk. Ja joo, ennen kuin tää video loppuu, niin mun on pakko sanoa 2 biisiä vielä, mitkä olisi tullut tähän listalle, mut mä sanon niistä mitään, koska mä oon tehnyt niistä oman videon, ja joo. Ensimmäinen Essu 12, sen biisi 12, sekin on kova biisi, siitä mä tein ihan oman videon, käykää katsoa se, tossa tulee jossain kohta linkki. Ja toinen biisi on Versace Henrikin Skeittaa ja bommaa, ja mä kerron siitäkin kaiken SoundCloud-uutis uusimmassa videossa. Kiitos kun katsoit tämän videon, me seuraamme IGs, SoundCloudis, Snapis, IGs. Kaikki ne on tuolla linkki alhaalla. Mä sain itse asiassa eilen, eli 5. päivä maaliskuuta, 800 tilaa täyteen. Mun mielestä tosi siistiä, että mä sanon aika paljon tilaa nyt viime aikoina. Ja mun videot on katsottu paljon, tullut paljon hyviä ja positiivisia kommentteja. Kiitos kun katsoitte näitä, jatkakaa sitä. Jos saatais tonni tässä kuussa rikki. Ja joo, kiitos kaikille. Moro.